Skanssiin avattiin uusi Power-myymälä. Kävin sieltä hakemassa tällaisen tarjouksessa olleen Sport Blenderin. Sense Sports Blender. Tällä saa tehosekoitettua kaikki hedelmät ja kasvikset ja jopa jäätä. Terästä olevat terät ja 250 wattin moottori. Ja tämmönen hyvälaatuista muovia oleva astia, jossa se sekoitetaan. Ja pitäisi olla sopiva kokoinen, jotta sitä voi kuljettaa myös mukana. No niin, nyt katsotaan mitä täällä on. Siinä on heti ohjekirja, jossa on mallinumero. Ja täältä löytyy tällainen pienempi astia, joka soveltuu tämän valmiin sekoitetun juoman säilyttämiseen ja kuljettamiseen matkan aikana. Se on tämän kokoinen. Aivan kätevän kokoinen. Sinne mahtuu tämän mukaan 400 millilitraa. Ja tässä on tämä isompi astia, jossa on tämä terä. Katsotaan minkä kokoinen se terä on. Tämmöinen terä, eli tämä on niin kuin tällaisen sauvatehosekoittimen koko luokkaa tämä terä, että kyllä se todennäköisesti kasvikset, esimerkiksi porkkanat, saa ihan muheaksi. Täällä on tämä varsinainen tehosekoitin. Sillä on ihan itse asiassa hyvinkin kokoa. Ehkäpä jopa isommat laitteet, jotka maksavat jopa useita satoja euroja. Tämä oli siis 10 euron laite. 9,90. Pohjassa on imukuppi, kiinnitys ja näköjään jäähdytys tälle moottorille, joka on todellakin hyvä, niin moottorin elinikä on pidempi. Ja tähän sopii tämä. Mutta laitetaan siihen nyt ensin tämä sekoitusastia kiinni. Tämä on erittäin hyvä 10 eurolla. Noin 10 eurolla, 9,90 tarjouksessa Powerissa. Tässä on kansi tälle isommalle. Onkos tämä nyt sitten? Tässä ei heti nyt lue. Tämä on 600 millilitraa
tämän astian koko. Tuleeko se siihen näkyviin? Se ei nyt tässä niin hyvin erotu, mutta tämä tosiaan asetetaan tähän näin, tähän terän päälle. Sitten tämä painetaan tietenkin kiinni tähän niin, että se on kytketty tuohon on-asentoon. Ja ilmeisesti kuinka tämä käynnistetään. Tässä on ilmeisesti automaattinen käynnistys. Silloin kun sen laittaa on-asentoon, niin laite kytkeytyy päälle. Voimme katsella sitä vielä uuden videon merkeissä. Mutta tässä tämä tehosekoitin nyt on 10 eurolla 9,90. Kiitoksia.